Mäki. Se on 50 penninen. Uuno! Mitä kultaa? Uuno, nyt rationalisoin minä. Sä menet tuonne haravoimaan ja mä istun ja katselen. Ei mene. Jos minä haravoin, niin minä haravoin tässä. Tässä? Niin. No haravoi pääasia, että sekin ihme nähdään. Kiitos. Mitä ihmeen kehää sä siinä kierrät? Eikö jalka nouse maasta vai? No siinä se justi on. Tuntuu niinku ase jalka ei nousisi millään. Olisiko se viottunut noissa kerroshypyissä? Vai ei nouse? Älä kulta, älä! Hirveä tuska, hei, älä vitti, älä, ei niin kovaa. Tuntuu niinku siinä olisi suoneen vetoa. Niinku suoneen vetää sitä maata kohti koko ajan. Vai ei nouse? Kuule, kun mä haen rautakangen ja läpion ja vaikka kaivan sen maasta ylös. Ei tarvitse enää, hei. Irtos jo. Mikäköhän siinä oli hirveä tuska kerta kaikkiaan. Mä ajattelin, mikä minun on mennyt. Oho, tohon jäi vielä yksi. Hiljaa. Tämäkin vielä. Olisi sittenkin pitänyt mennä sinne Esson baariin pelaamaan. Olisin saanut lyödä 2 kertaa. Vielä olisi jäänyt 10 mennä.